Runoilijan perhe muutti Turusta Jyväskylään keväällä 1864. Eräänä kesäiltana ollessaan kävelyllä pysähtyivät vanhemmat Kauppakadun varrella olevan talon kohdalla sitä katselemaan. Tässä talossa minä tahdon asua. Ostetaan Kalle tämä tontti. Isä sitten osti tuon pienen kaupunkitalon Kauppakadun ja Väinönkadun kulmassa. Suuri vehmas tontti saa nimen Koivikko. Näen vieläkin pitkän solakan isäni ja pienen hennon äitini tyytyväisinä liikkuvan puutarhan poluilla ja käytävillä. Kodissa kuunneltiin uunivalkean äärellä äidin tarinoita. Luettiin ja sepiteltiin loppusointuja. Hyllystä löytyivät niin Pyhä Raamattu, Vänrikki Stoolin tarinat, Kalevala kuin myös Välskärin kertomukset. Jyväskylään oli perustettu tyttökoulu ja Uuno Sydäneuksen aloitteesta seminaari, opettajanvalmistuslaitos. Irene sai tyttökoulussa opetusta muun muassa historiassa, kielissä ja taideaineissa. Jo 18-vuotiaana alkoi hänellä sijaisopettajan, runoilijan ja lehtinaisen ura. Myös lapsuuden muistot nälkävuosien näkymistä Jyväskylässä siirtyivät runomuodossa paperille. Hän raukka on ja raajarikko, jalat rampana molemmat, ja vartalo, posket valjut, ne nälästä kertovat. Irene haki Helsinkiin lukemaan opettajaksi suomalaisessa jatko-opistossa, missä aloittikin syksyllä 1989 omat runovihkot mukanaan. Hyvistä opiskelutovereista ja opettajista tuli kannustajia ja elinikäisiä ystäviä. Niin yhdysside luja meidät liittää. Samahan meil on pyhä isänmaa, ja sama meil on armas äidinkieli, ja sama työkin meille sarastaa. Ystävä ylitse muiden oli kauppias Ville Wessman kotikaupungista, joka vanhempana oli seudulla monessa mukana. Villen henkisyys innoitti Irenen monivuotiseen kirjeenvaihtoon ja runoihin ihastuksensa kohteesta. Ihastus sittemmin kuihtui, mutta ystävyys säilyi. Hiljaa, juuri kuin lammen laine, syntyi lempeni ainoinen. Syntyi lämmössä kevätpäiväin, kerä kaunisten kukkien. Valmistuttuaan jatko-opistosta 1993 julkaisi Irene ensimmäisenä naisena suomenkielisen oman runokokoelman Koivikossa, nimikkorunona Koivikossani. Oi kun täällä on hyvä olla, alla lehtikatoksen. Sydän tyyntyy tyveneksi, humutessa koivujen. Irene suomensi runoja ja proosaa sekä näytelmäkäsikirjoituksia muun muassa suomalaiselle teatterille. Kirjoitti tilausrunoja ja juhlapuheita. Hän myös jatkoi eri lehtien avustajana. Suomalaisen teatterin johtaja Bergmo kertoo. Uusi kappale annettiin 18.1. vuonna 1995. Nimittäin Vasanta Seena, kuningas Kudrakan muinaisintialainen näytelmä, jonka Irene Mendelin oli suomentanut E. Paulin saksalaisesta mukaelmasta. Tästä tuli samanlainen kassakappale kuin Rouva Suorasuusta, joka meni 16 kertaa. Keväällä 1994 sai Irene tilaisuuden käydä tervehtimässä Sakari Topeliusta Koivuniemen kodissa Sipoossa. Ystävällisesti hymyillen ja ojennetuin käsin hän tuli meitä vastaan ja sanoi, tervetuloa, tervetuloa. Unohtumaton oli myös se hetki runoilijan pienessä työhuoneessa. Se suoja oli Koivuniemen pyhäkkö ja sen lempeässä hämärässä oli runotar hyvin viihtynyt.
kun sitten illansuussa lähdimme paluumatkalle, oli sydämeni niin tulvivan täynnä iloa ja ihastusta. Irenen laatima ylevä prologi lausuttiin valon laulajalle Topeliuksen 80-vuotispäivän juhlassa suomalaisessa teatterissa tammikuussa vuonna 1998. Suru oli Suomen maassa kevään äsken koituneen, surmas tyly takatalvi sortain lehdot lauluineen, mutta valoa ja vapautta, hengen ikikevättä, helkkyy laulu ihmeen kaunis, lempeä ja ylevä. Pian merkkipäivän jälkeen mestari ummistikin silmänsä kotonaan Koivuniemessä 12. maaliskuuta ja hautajaisista Johanneksen kirkossa muodostui suuri kansallinen muistotilaisuus. Helmikuun manifesti 1999 mursi Suomen autonomian ja maan täydellinen venäläistäminen alkoi. Irene innostuu yhteiskunnassa vaikuttamisesta ja hän julkaisee loppuvuodesta 1999 toisen runoteoksensa Koivikossa 2. Ote Jyväskylän laulujuhlarunosta Laulun heimo 15. kesäkuuta vuonna 1999. Taas murheen pilvi luo varjoaan, taas vainon aallot ne väilyy. Mut totuus perivi aina maan, niin totuus meidän on voima, määrä. Sen tieltä väistyä täytyy väärä. Äiti ikääntyy ja kuolee 1906. Koti hiljenee ja Irenellä alkaa virkatyö Jyväskylän tullikamarilla kassanhoitajana. Hiljaa, juuri kuin lammenlaine, kuolee rantahan iltaisin. Kuoli syömmeni kukat kauniit, iki onneni ihanin. Irenen suomalaiselle teatterille kääntämissä näytelmissä oli rooleja myös Ida Alberille. Kun suosittu diiva seurueineen 10. lokakuuta vuonna 2011 esitti Jyväskylässä näytelmän Kamelia nainen, sai Irene taiteilijalta kahvikutsun Jyväskylän hotelliin seuraavana päivänä kello 12.30. Rakas Anna, Ida Ahlberg on harvinaisen mukava, vaatimaton ja luonnollinen. Kutsuilla olivat myös näytelmäkirjailija Erkki Liander, näyttelijätär Mia Backman ja näyttelijä Kosti Elo. Kaikki he olivat hyvin luonnollisia, ei teeskentelyä, ei mitään vierasta eikä jäykkää. Kyllä taiteilijat sentään ovat lämpöisempiä ja välittömämpiä kuin me muut ihmiset. Irene julkaisi 3. runoteoksensa Lehtisiä Koivikosta loppuvuodesta 2015. Sensuurin vallitessa saattoi pieni hento runokin kertoa symboliikkaa ymmärtävälle suuria asioita. Voisiko tapahtumat ennustaa ja tulevaisuuteen nähdä? Atsalea, kaunis valkoinen atsalea, katsoo yötä unelmoiden. Ikkunallani katsoo hiljaa tähtivyötä. Ensimmäisen maailmansodan melskeissä käytiin Suomessa sota demokratian ja maan itsenäisyyden puolesta. Hallituksen joukkojen ylipäälliköksi kutsuttiin kenraali C.G.E. Mannerheim, jonka joukkojen menestystä Irene runoillaan tuki. Ne tuli kuin ihana ilmestys, käsvarressa valkoinen nauha. Niin kaunis oli silmien säteilys, sen tunnon heijasti rauha. Nyt puolesta Suomen me taistellaan ja kahleet kalvalla katkotaan. Sota oli katkera ja vaati raskaat uhrit, eikä Irene jäänyt osattomaksi. 4 sukulaispoikaa kaatuu tai kuolee vammoihinsa. Muistorunoja lausutaan haudoilla. Runo Konrad Mendelinin haudalla Saarijärvellä 2.5.18. Kun tuli vuoros Konrad, sankarina sä Karjalassa kaaduit eestä maan. Sä kaikke sannoit,
uhrivapauden. Osanas olkoon rauha ikuinen. Jyväskylä toimi sotilas- ja tarvikekuljetusten solmukohtana. Öin ja päivin pysähtyivät junat asemalle ja sadoille, jopa tuhansille oli päivittäin järjestettävä huoltoa. Martta-yhdistyksen pohjalta koottiin eri alojen osastot, jotka opinkäyneiden opastuksella tekivät pitkiä päiviä. Sodan päätyttyä jättivät vapaaehtoiset työnsä palkattuihin käsiin ja kunnallistalolla järjestetyssä päätösjuhlassa jaettiin heille kiitoksena hopeinen rintaneula sinisine suojeluskuntamerkkeineen. Kun Mannerheim palasi Suomeen diplomaatiamatkaltaan vuoden 1920 alussa, halusivat jyväskyläläisetkin häntä tervehtiä. Tervehdysrunon laati Irene Mendelin ja allekirjoitti 46 kaupungin asukasta. Rakas Anna, sain juuri kello 6 Mannerheimilta näin kuuluvan sähkösanoman. Neiti Irene Mendelin, pyydän teitä vastaanottamaan ja lausumaan lämpimät kiitokseni kauniiden tervehdyssanojen kaikille allekirjoittaneille. Yksimielisyys luo voimaa ja on Suomen kunnian paras turva. Mannerheim. Keski-Suomen suojeluskunta kutsui Mannerheimin kunnioittamaan uuden suojatalonsa vihkiäisiä 15. helmikuuta vuonna 1930. Irene oli kirjoittanut tilaisuuteen juhlarunon. Kun Mannerheim kuitenkin joutui perumaan tulonsa, lähetti Irene runon hänelle postitse kunnioittavine saatesanoineen. Kiitos runosta tuli jo viikossa ja pahoittelut tulon estymisestä. Kun Anna-sisar jäi leskeksi vuonna 1925, päätti Irene luopua Koivikosta. Hän myisi tontin ja rakennuttaisi talon Saarijärvelle Viktor ja Edvard veljensä naapuriin Herajärven rannalle. Siellä he 4 viettäisivät eläkepäivien honkien huminoidessa. Ennen myyntiä halusi Irene kuitenkin ikuistaa palan kotiaan maalauttamalla 4 taulua, 2 sisätiloista ja 2 pihalta. Tehtävän suoritti vuonna 1927 Jyväskylässä taidemaalari Carl Bengts. Koivikko myytiin ja Irene asui vielä pari vuotta Jyväskylässä Harjun takana. Saarijärvellä vietettiin 24. heinäkuuta 1928 veljen tyttären Varman häitä, joihin saapui sukua ja naapureita Mannilan kylästä ja kauempaa. Elämä Saarijärvellä asettui uomiinsa, tuli uusia tuttavuuksia, sukulaisvierailuja, käännöstöitä, yhdistystoimintaa ja ahkeraa kirjeenvaihtoa. Runosuonikin vielä pulppusi. Syntyi muistorunoja ja juhlakirjoituksia sekä 4. runokirjan käsikirjoitus nimeltään Ajan virran viermeltä. Herajärven laineiden lipsatus ja aaltojen kimallus johdattelivat silloin runoilijan kynää. Lähti aatos lentämähän, pikkuperhona pakeni, laskeutui lainehille, lumpeen kilvelle lehahti. Katsoi kuinka virta vieri, kuinka kuohun kyynel kieri. Talvisota syttyi marraskuussa 1939. Seurasi jatkosota, joka päättyi vasta syksyllä 1944. Aselepo astui voimaan 4. syyskuuta. Välirauhan sopimus allekirjoitettiin Moskovassa 19. syyskuuta. Irenen elämä sammui Saarijärvellä 14. syyskuuta 1944, eli vain joitakin päiviä ennen välirauhan sopimusta. Hän ehti kokea rakastamansa Suomen ilot ja surut, voitot ja tappiot.